No okei, Teini Pemari ja korisarja. I just bought a new whip. Spend a couple thousand just to cruise it. Shawty said she love me, but I swear she'll never prove it. I never tell her, but I put it in the music. Well, that's okay. All I wanna do is make the best of my whole day. Thank the Lord up above, get the cream on the side, make you laugh to know it. Meillähän oli pop-up tuossa muutamia viikkoja sitten ja siellä oli muun muassa muitakin varsin hienoja autoja, mutta sitten siellä oli muun muassa tää. Ja onneksi me saimme Epun paikalle ja tuomaan tän auton meidän Build Featureen. Riha Eppu tosiaan ja tämmösen 36 tänne toin. Ja tässähän oli niin, että mekin luultiin tän auton olevan jokin muu, kunnes sä sanoit, että tää oli sun ensiauto. Kaala Niilo maalasi ja sanotaan pari kuukautta sitä ennen. Hänellä oli itsellä 36 vastaavilla lasikuidun rämmäleillä ja hän maalasi sen siniseksi, glitterisiniseksi. Ja vähän se, minkä takia luultiin, niin itsekin pongasin glitterisinisen E36 E36 päissäni nettiautosta ja katsoin, että no Niilo Hakala myyjänä ja sit ajattelin automaattisesti, kun mä näin tän niinku rakennettuna somessa sit aika niinku piakkoin sen jälkeen, niin mä olisin, että oi vitsi, että sama auto, että vitsi, siitä tuli hyvä. Ja nyt sit selvisi tänään, että eihän se olekaan sama auto. Että siellä on jossain on glitterisininen E36, joka on muu kuin tämä. Kyllä, just näin. Mut vielä paikatakseni tuohon, tai lisätäkseni, niin ehkä tää on kuitenkin sit se maukkaampi versio näistä. Kuitenkin kyseessä on ensiauto, niin sen mukaan vähän rakennettu. Ei ole koskaan mitään ajatusta ollut myydä, eikä varmasti tuukaan tämän jälkeen. Niin Löytyy tunneside kohteeseen. Löytyy, turhankin suuri. Kyllä. Niin kuin kaikkiin autoihin aina. Joo, on. Sanotaan, että semmonen pikainen ennen mua, niin tässä on aikanaan ollut samankokoiset vanteet. 18-set kuulemma kokonaan kiilotetut Borbetin Aat. Se on ollut 2000-luvun alkuun. Tässä oli sirppikaaret, mitkä mä voitelin vasarankaan nyt tämmöiseksi. Joo. Ja eli se on ollut niinku silloin aika paljon aikaa edellä. Se on sanoa, ollut. Että ja siis tää oli kuulemma kylän komein E36. Mä oon koittanut pitää tän perinteen. Kyllä. Tää olis just se auto. Joo. Tää oli maalattiin Jaguarin Emerald Green värille, et se on semmonen värivaihtava hiukan sinertävä, vihertävä tietyssä valossa. Joo. Niin tässä on ollut silloin ne Borbetit alla ja 2000-luvun alun rengastus ja madallusjouset, niin tää on silloin ollut matala. Et se ei ollut silloin kun sä oot hankkinut, niin se ei ollut enää se niinku siisti versio siitä Borbetin Aat ja... Ei. Takakelkan kiinnikkeet, mikä on normaali asia E36, mitkä ruostuu ajoon. Se oli eka asia itse asiassa. Ja silloin, että tämän auto osti, niin mä ostin sitten niinku samalla ne M3 vahvikkeet, mitkä sinne hitsataan ne lätyt sinne päälle. Niin ne oli se eka homma, mikä tähän silloin tehtiin aikanaan. Eli lähdettiin niinku niistä perusasioista ja myös niistä aika ikävistä varmaan korjauksista, mitä... Joo, ja sitten kun itse oli vielä todella tämmönen kaveri silloin 17V, niin totta kai iskä oli siis silloin vahvasti auttamassa. Saatiin homma hoitumaan. Kyllä. Joo, siis ennen kuin mä sain tän ajokuntoon, niin mä laitoin tähän siis ne vanteet ja alusta. Joo. Se oli niinku semmonen, olisiko ollut vuosi pari. Mut se ei ollut niinku BC. Se oli BC, mutta Ai sekin on? Juu. Okay. Vitsi kun tää on, jos mun ensiautos, niin ei BC ollut. Setämies. Aipahit varmaan. Niin oli. Siis toi oli BCV1. Okei. Niin punaisilla niillä yläpäillä ja näillä. En tiedä saako semmosia edes enää. Ei varmaan. Mut eli siis heti 18V, niin tää on kuitenkin ollut silloin sit sellainen vanteet ja alusta tyyppinen hanke. Vehkeet pattallens
oli meininki. Kyseessä ensiauto, niin Omat ensiautot oli aika pahoja. Joo, ei tuoda niistä sen enempää. Ja se oli korkeintaan niin madallusjousi oli jo iso juttu. Joo, siis 30-milliset ei-pahit oli tosi kova juttu. Ja se olisi katoista 7,5 vanne. Joo, se Joo, kyllä. Tässä oli M-Sportti-puskuri edessä. Ei mitään muovihelmoja, ei mitään. Ja 17 semmoset Taneisha monoblogit, jotka PT-seftat aikana osti. Semmoset, ja sanotaan, että vuosi vuodelta se fitmentti hioutui aina alemmas. Sitten tuli ne säädettävät alatukivarret jossain kohtaa, että sai perään hiukan alemmas, ja sitten tuli toi jäätävä kamberi tonne taakse. Sitten mulla tuli fiilis, kun näin tämmösiä 18 ja sitten kun nämä Fitment Labit just tuli, ylipäätänsä kaikki lasikuituosat yleistynyt tähän korimalliin, niin tuli itselle polteen. Tää on se juttu. Itse asiassa toi Mikon keltainen 36 oli semmonen, mistä se on. mä silloin katsoin, että joo, toi on hyvä. Joo, mä ihan alkujaan katsosin vaan just noit Fitment Labeet. Näyttää kivalta, kun on leviä, ja kun se mun takapyörä oli sen verran kenostain on, niin, niin ajattelin, että mä ostan levikkeet, että voi vetää takapyörät sit suoraksi ja madaltaa sillä, niin mä sit kompensoin sitä näillä vanteilla, et ei tarvinnutkaan. Nää on -11,5 ET6, -6 takana, ja toi on 9,5 ET, en muista. Ihan kunnioitettava speksi 36 alla. On se ihan, takana on tosiaan poratut navat ja edessä on sit jaomuutosleipu. Kylkeä sai levittää sen, laskettiin, että joku 45 milliä vielä siitä, mitä se oli, 50 jotain milliä noin Fitment Labit levittää, niin toi levittää sit niinku se 45 milliä vähintään vielä lisää. Jottei projekti nyt kuulostaisi ihan niin helpolta, että sä oot vaan päätynyt, että Fitment Lab on nyt se korisarja, minkä sä haluut, ja laitetaan tommoset vanteet ja se on valmis, niin no varmaan on ollut projekti aika monennäköistä muutakin vääntämistä. Se oli itse asiassa hetki ennen noiden Fitment Labien ostoa, kun mä ajattelin, että tää on tosiaan hyvä korinen E36 ja tosi ruosteeton. Kaikille sitä aina sanonut, että tää on ihan ruosteeton. Ja sit on tietenkin koko sisusta purettu, niin siinä kohtaa kun lattiamato otin kokonaan pois, niin se ei ollut enää siinä kohtaa kauhean ruosteeton. Et siellä on se Temari oma 3 millin massakerros pohjassa. Siinä oli lattia. Et niinku suuri osa tosta kuskin puolesta niin oli pelkkää ruostet ja tällä puolella oli kans silleen vähän se. Siinä kohtaa kun oot miettinyt, että Fitment Labit, korisarja, vanteet, tontti, jee. Niin siinä kohtaa kun sä huomaat, että sulla ei ole lattiaa, niin mulla meni motivaatio niin kuin ihan täysin. Ja sitten tuli Robertsonille soitettua, että kuulemma osaat homman. Joo, Fredrik jälleen mainittu. Meidän täytyy selkeästi ottaa tähän featureen ja muitakin kuin turkulaisia autoja. Että alkaa kuulostaa siltä, että Fredrik on meidän maksettu mainos. Joo. Ei se ole, vaikka se on paljon tehnyt ja hyvin tekeekin. Fredrik hoiti ihan uskomattomassa ajassa vielä kaiken lisäksi kaikkien muiden ohella, niin tän mulle sitten pohja ehjänä, ja siinä kohtaa sit oli hyvä ruveta niitä sovittelemaan niitä Fitment Labeja ja tekemään reikiä noille, ja sitten rupesi sitä motivaatiotakin äkkiä löytymään hiukan siihen hommaan. Kun annatkin siinä kohtaa nimenomaan ammattilaisen tehdä sen, niin yllättäen voikin tulla projektista paljon mielekkäämpi sit jatkaa. Etenkin tommonen täysin yllätyksenä löydetty. Niin, tääkin on taas tämmönen, että itselle tuli yllätyksenä, mutta sit kun sä mietit sitä vähän matkaa, että 92 vuoden Temari, joka on uinut suolas varmaan aika monta talvea, niin sen ei pitäisi olla yllätys. Kyllä se aina on. Joo. No, se on yllätys. Miten pitkä tää projekti oli sit loppujen lopuksi? Oliko se talves
tehty tai mikä sun kuvitelma oli ja mikä oli niinku toteuma? No, niin. Niin sanotaan, että ennen tätä, silloin kun se oli vielä Jaguarin vihreä ja 17 sillä, niin se oli 2017 ollut ajos. Sitten tapahtui asioita, motivaation menetys ja kaikkia. Eli oikeastaan tämän vuoden alussa alettiin enemmänkin hyvä ystävä talliporukassa Martiaisen Markus. Niin on ollut oikeana kätenä tässä hommassa aika vahvasti, että ruvettiin leipomaan tästä autoa. Niin se oli siinä vuoden alussa, kun olin naimisiin menossa tuossa elokuussa, niin päätin, että tää on se hääauto. Se ei mikään muu voi olla kuin oma auto. Et sekin on ollut semmoinen lapsuuden haave aina. Oma auto on hääauto. Niin. Joo, tää klassinen Bemarin madaltaminen, että keula on aina madaltunut, perä ei niinkään, niin vaihdoin ton erillisjousituksen kynätoppaa. Saatiin ne turhat jousipuppi ylätukivarret sieltä pois. Ja siihen tilalle sit ostin ne ylätukivarret säädettävät ja kokeiltiin, että mihin se asettuu. No siinä kohtaa kun rupesi näyttää hyvältä, että vanne alkaa olla kaaressa, niin siinä kohtaa oli jo ylätukivarsi kiinni korissa. Mä olin just kerennyt ne kaikki maalaa ja laittaa korin puolesta, niin ei heti halunnut leikata sitä auki. Mä ajattelin, että no oisko nyt joku toinen varsi, niin Weissfabilla oli semmonen pieni kulma siinä heti kiinnityksen jälkeen, kun se toinen varsi oli niinku suora. Mä ajattelin, että jos tää pelastaa sen verran, että saa vähän alemmas. No se pelasti just sen verran, että kyllä se nyt on runsaasti tilaa. Nyt se saatiin tommoseen kulmaan istumaan. Sitten seuraavaksi, jos ja kun haluaa tosta mennä alemmas ton perän kanssa vanne kunnolla sukeltaa, niin sit tarvii tehdä ja notsi sinne. Selkeästi tästä Epu-autosta huomaa sen, että siellä on ollut se goali, mihin on haluttu päästä. Siellä on ollut selkeä tavoite ja yksi juttu, mitä niin kuin erityisesti halutaan nostaa esille, että autossa on ollut aika selkeä tyylisuunta. Ja tämähän on ollut varsin niin kuin spesiaali kompo erilaisia tyylejä, eli Bemareitahan on rakennettu vaikka ja mitä E36, mutta se, että onko tämän tyylisiä rakennettu, jos on leveä koppa, on tosi härskispeksiset japsivanteet ja sitten on vielä hyvin spessu maali, niin voitaisiin jupailla vähän seuraavaksi, että mistä löytyi ajatuksen siemen tehdä autosta just tän näköinen. Pienestä pitää ehkä ensimmäiset kiinnostavat autot on ollut lowridereja. Just niinku. Tää on niinku täydellinen esimerkki tätä ja Impala. Juurikin tätä. Ja niissä nyt luonnollisesti on tää katto maalattu tohon lowrider-tyyliin. Niin se oli... Siis kattoi pitäisi enemmän maalaa lowrider-tyyliin. Aaperil terveisiä, että nyt se kattomaalauksen Type 3. Toi pitsikuvio tossa katos, niin sen verran mä vaikutin itse siihen. Loppu on Niilon käsialaa. Et mä annoin ihan vapaat kädet, luotiin jätkää, hän on tehnyt hienoja maalauksia, niin pitsin kävi itse hakee hienoimman mitä löysin ja lainit on niinku semmonen mikä iskee tosi kovin. Noin hopeat lainit mitkä tässä menee. Niin. Mikä väri tässä niinku on pohjana tai? Se on siis ihan pohjaväri on musta ja sit siinä on turkoosia fleikkiä. Et hauska, jos joku kysyy, että minkä värinen tää auto, niin tää on musta. Aika semmonen low key, tiiäks. Sit kun se aurinko iskee tohon, niin sit sä oikeesti huomaat, että se on niinku, sit sitä on sitä fleikkiä. Ja toi on niinku jotenkin tosi niinku hot boy, mut aika herrasmiesmäinen hot boy mä sanoisin. Voiko olla? Siis niin. Pitää takertua termiin hot boy, koska se mainittiin, niin mä haluan kuulla Epun mielipiteet. Onks tää niinku kuinka oppikirja hot boy PMP vai onks tää liian niinku
kliini ollakseen vähän hotboy BMW, vai onko se niinku enemmänkin se just, että on leveä sarja, on isot vanteet ja sitten on flashi maali, niin mä sanoisin, että se on just noin, että ei se on mun silmissä niin, että juurikin tämä. Kyllä. Et se on niinku sun näköinen hotboy. Siis sanotaan, että mun näköinen hotboy on tämä. Mä en todellakaan lähde tuomitsemaan, jos joku muu sanoo, että se on jotain muuta. Kiiltävä maali, isot vanteet, reunavanteet. Niin sanottu. Big Johnnyt. Big Johnny's. Mut Vantaan suunnilla oli joku tapahtuma. Ja Lyly Janin porukan kanssa oltiin siinä kebabilla. Jos sulla on semmonen auto, missä on enempi tehua, niin sehän kannattaa tietenkin käydä kaavio läpi, mutta tässä ei ole niin paljon tehua, että pystyis kaavioa käymään läpi, niin mennään nyt se silleen niinku perus 1, 2, 3, 4. Mä tarviin vanteet. Se oli periaatteessa siinä kohtaa, kun kebabi oli puoliksi syöty, niin mä olin päättänyt, että nää nyt on varmaan ne vanteet, mikä sit ostetaan. En muista yhtään millä spekseillä ne oli. Kyllähän nääkin sit tehtiin uusiksi. Et toi Diamond Cut päätettiin myös siinä kebabin yhteydessä, että Diamond Cut on kova ja muuten hopeakeskiö. Ja sit toi leveys kans oli semmonen, että se jätkä kysyi sieltä, että mikä on mille spekseille tehdään. No hänellä olisi nyt tämmöset lipat, että siitä tulee 11,5 leveä. Mä sit, no okei. Se on varmaan hyvä sitten se 11,5 leveä. Katsotaan miten se niinku saadaan tonne sukeltamaan. Kyllä se varmaan sinne uppoo. Tässähän on niinku tosi makeesti, että mitä mä oon vähän alleviivannut jo, että on niinku herrasmies, hotboy, niin sulla on tosi makea sisusta, että se on niinku ehkä kaikkea muuta, mitä ulkokuori antaa viitteet. Tää auto mulle tuli, niin siellä oli ne sporttipenkit, että noihan nyt ne lepakot, mitkä alkaa olemaan aika hinnoissaankin nykyään jo. Niin Kyllä. sanotaan, että joskus silloin kun tätä rakenteli, eihän siis nyt kauheasti aikaa ole, niin ajattelin, että riisuis kaiken ja kaaret ja kuppipenkit, mutta tää on aika jees näin. Sillekin oli ihan hyvä syy, että sit häkki ja kuppipenkkejä siihen ei tullut. Niin, ainakaan vielä. Et se oli helppo sanoa siinä kohtaa, että ei lisää hommille, kun piti vaimon kanssa päästä sinne takapenkille kuitenkin. Niin. Onhan sekin tietenkin aina mahdollisuus, että mä ajan ja vaimo on vieressä, mutta kyllä meillä oli mielessä, että kyllä se skumppa tarvii avata siinä kohtaa, kun tästä kirkosta, niin se oli helppo sit, että sisusta pysyy. Ja siis tää Epun auto on erityisesti sellainen auto, mikä ehdottomasti pitää nähdä livenä. Tässä on niin kun just se kokonaisuus, mikä säväyttää. Ja myös se, että jos tän näkis niin kuin ohikiitävänä tuolla kadulla, niin nopeasti katsois vaan, että no okei, teinipemari ja korisarja. Mutta asiahan ei ole todellakaan niin, vaan tässä on niin kuin, todella hierottuja yksityiskohtia. Ja esimerkiksi niin kuin levikesarja alta löytyy samanvärinen auto, että sieltä ei löydy vaikka punaista BMWtä, mikä yleensä voisi olla se keissi. Jees, ja tosiaan, vaikka sanoin, että tämä auto pitäisi nähdä livenä, että tietää oikeasti, että kuin siisti se on, niin toivottavasti ne seuraavat klipit ajaa edes puoliksi samaa asiaa.
Me kiitetään autoyhteisön puolesta eli CDACK puolesta ja nähdään seuraavassa jaksossa.